Hiljattain valmistuneessa tutkimuksessa selvitettiin, miten tyypin 1 diabetes ja siihen liittyvät veren glukoosipitoisuuden vaihtelut ovat yhteydessä lukemisen, kirjoittamisen ja matematiikan perustaitojen oppimiseen. Tutkimuksessa tuli esille se, että diabetesta sairastavat lapset yleensä oppivat aivan normaalisti, mutta varsinkin ennen kouluikää diabetekseen sairastuneilla lapsilla on kohonnut riski kirjoittamisen ja matematiikan oppimisvaikeuksille. Kirjoitusvaikeudet näkyvät oikean kirjoituksen ongelmina, kirjoitusvirheinä, matematiikan ongelmat näkyvät päässälaskun ongelmina. Laajan neuropsykologisen tutkimuksen avulla tutkittiin 63 diabeettista sairastavaa lasta, jotka kaikki olivat sairastuneet alle 5-vuotiaina. Tutkimuksen avulla oppimisvaikeuksiin löytyi selitys. Verran glukoosipitoisuuden vaihtelut saattavat haitata oppimista ainakin väliaikaisesti jolloin oppiminen ei ole niin tehokasta, jos veren glukosipitoisuus on liian korkea tai matala. Pitkäkestoinen oppimisvaikeus saattaa liittyä esimerkiksi huonoon hoitotasapainoon eli liian korkeaan pitkäaikaisveren Tyypin 1 diabeteksen syntyyn ei voi itse vaikuttaa, kun taas tyypin 2 diabetes puhkeaa aikuisena. Syynä on yleensä elintavat. Suomessa on tällä hetkellä noin 4000 tyypin 1 diabetesta sairastavaa lasta, ja jos otetaan mukaan 15-18-vuotiaat nuoret, niin meillä on noin 5000 tällaista nuorta. No, diabeteksen huonoon hoitotasapainoon liittyy sydämen verisuonisairauksia, silmänpohja- ja munuaissairautta, ja näistä aiheutuu yhtä Näiden hoidosta paljon kustannuksia. Tyypin 2 diabeteksen hoidossa kiinnitetään paljon huomiota veren glukoosipitoisuuden vaihteluihin. Mikä on tilanne tyypin 1 diabeteksen hoidossa? Olisi tärkeää kiinnittää esimerkiksi koulupäivän aikana huomiota, että se pysyisi mahdollisimman tasaisena. Näin oppiminen onnistuu parhaiten ja myös lapsi pystyy näyttämään osaamansa hyvin esimerkiksi koetilanteessa.